Moro, mä oon Spiringin Lukas ja mä pelaan KJP-edustusjoukkueessa jalkapalloa. Into tähän koko touhuun lähti oikeastaan silloin, kun mä olin 4 vanha. Porukat vei mut tonne pallokerhoon, jos en ihan väärin muista, niin Sarkolan kentällä oli eka treenit. Ja siitä se sitten oikeastaan kokonaan lähti, että siitä on nyt 14 vuotta ja tähän päivään asti on tullut pelattua. Meidän joukkueessa on tosi hyvä semmoinen joukkuehenki ja kaikki tulee kaikkien kanssa toimeen. Ja se edesauttaa just sit joukkuepelaamista sitä, että siellä joukkueessa on mukava olla. Ainakin omasta mielestä mä oon tosi fiksu pelaaja ja mä ainakin koen, että mun peleissä ja kentällä sijoittuminen on tosi semmoista hyvää ja fiksua. Ja jos on hyvä päivä, niin kyllä ne vedotkin lähtee ihan hyvin. Häviöt sun muut, niin ne vaan pitää purkaa auki ja niihin ei saa jäädä tavallaan paikalle. Et pelejä tulee, pelejä menee, reenejä tulee, reenejä menee, mut kaikesta kuitenkin päästään loppujen lopuksi yli. Ja sit kun niistä asioista puhutaan ja sit vaikka videopalavereissa katsotaan, että mitä ollaan tehty väärin, niin niistä aina kehitytään. Ja siinä kehittyy koko joukkue samalla kanssa, niin kun, että ihan yksilöpelaajat oppii sit tavallaan lukea sit omaa peliä. Ja jatkossa ei tee niitä samoja virheitä, mitä on tehnyt. Ihan ehdottomasti paras lais on se, kun saa koettua se onnistumisen tunteen. Esim. Vaikka pelissä on laitettu jonkun ihan ilmiömäisen läpisyöttö, ihan semmoinen fantastinen läpisyöttö. Sitten se onnistumisen tunne, se on kyllä niin kuin paras, se jaksaa kyllä motivoida. Paras asia joukkueen yhteydessä on kyllä varmaan se, että meillä lentää tosi paljon huumori. Kyllä niin kuin huumori ja sitä kautta niin kuin se, että on kiva mennä reeneihin ja peleihin ja kaikki tapahtumiin, niin se kyllä jaksaa niin kuin jaksaa boostaa sit omaa tekemistä. Ja ylipäätään, kun on hyvä joukkuehenki, niin se tekee kyllä sit pelaamisesta tosi paljon kivempaa. Et ei tarvi aina olla ihan naamanäkkärillä. Ehdottomasti on saanut ihan sieltä pienestä pitäen. Meidän tällä hetkellä edustusjoukkueessa on yhden käden, kahden käden sormin laskettavissa semmoset pelat, jotka on kans aloittanut samoihin aikoihin. Ja ne on kyllä niin kuin tähän asti pysynyt tässä matkassa mukaan ja ihan vapaa-ajalki ollaan paljon tekemisissä. Miksi meidän pelejä kannattaisi tulla katsomaan? Se, että meidän joukkueessa on ihan älyttömän hyviä yksilöpelaajia, niin me pelataan silti tosi hyvin joukkueen. Ainakin mitä itse on kentällä, niin siellä on tosi kiva olla kentällä, niin mä en tiedä, että miksi ei olisi kiva olla katsomassa sitä peliä. Ja on kuitenkin Kouvolan paras joukkue.